Maron. Markkanen onnistuu ohjaamaan maalin edustalta. Toimitus tulee ja en tiedä oliko kuinka tahallinen, mutta mielestäni Markkasesta suunta muuttuu ja Suomi 1-0 johtoon. Hieman. Suomelle aloitusvoittoja välittömästi ylöspäin Aaro Kokko. Ja niin ikään Jyväskylän Happeita edustava. Sveitsillä ylipäänsä pelaajia, jotka ovat melko raketin lailla nousseet isompaan rooliin ja nyt nostaa sitten rooliaan puolestaan Sveitsin maalinteon osalta ja Rovin Talman Turkaa hyökkää ja onnistuu ohjaamaan niin ikään maalin edustalta pallo. Joni Eskelisen ohi ja Sveitsi 1-1 tasoitusosuma reilun 3 minuutin jälkeen. Jukka Ruotsalaisen valmentama Turga on seuraava. Nyströmillä tilaa, pelaa vielä poikittain Knuutin laukausta, voittaa vasemman yläkulman ja näin avaus maali hänelle maajoukkuepaidassa pitkän tauon jälkeen. 2-1. Suomelle jälleen johtomaali. Siihen tulee peitolle Sveitsin pelaaja, mutta ei riitä. Nyt on tilaa nostaa. Sveitsillä laitaa pitkin ja päädyn kautta. Hän malttaa hyökätä ja rakentaa ja tasoitusosuma tulee nopeasti. Hyvä rakennus päädyn kautta. Pieni tiputus ja sen jälkeen ripareita on Sebastian Matis iskemässä sisään. Ja sieltä se maita pitkin liruu sisään ja 2-2. Ei pystynyt Suomi puolustamaan maalin jälkeisissä vaihdoissa riittävän hyvin ja nopea kuittaus jälleen kerran tulee Sveitsiltä. Laidasta löytyy tilaa nostaa, tällä kertaa lähtee nyt sitten Suomi kääntää toiseen suuntaan. Hiltuselta hyvä tiputus ja upea osuma tulee. Jami Markkasen laukaus matalana vasempaan kulmaan ja näin. Suomi kääntää nopeasti isoon tilaan ja laitaa pitkin Hiltuselta erinomainen syöttö taaksepäin seuraavaan aaltoon. Ja Jami Markkasen loistava laukaus vie jälleen Suomen johtoon. Ja joko nyt se johto kestäisi hitusen verran pidempään. Leino käyttää päätyä Niemelä, loistava tarjoilu ja nyt löytyy se Viljami Engman keskustasta. Hienolla kuviolla päätyä hyväksi käyttäen Suomi rakentaa 4-2 osuman. Marius Niemelälle syöttö piste ja Viljami Engman nautiskelee. Suomen johto lukee miksi tässä. 1,5 minuuttia on avauserää jäljellä. Herättää ja sen jälkeen pyrkii purkamaan syötöllä painetta. Vähän pomppiva syöttö ja nyt pääsee Sveitsi sitten maalipaikkaan ja onnistuu myös kavennusmaalin tästä iskemään. Gervasoni jälleen kerran on maalin tekijänä. Eilen 4 tehopinnaa, tänään 2 kasassa, joten jatkaa kyllä tuota huimaa tehoilua. Nuori mies. 4-3. NLP:ssä Ticinossa tähän kauteen. Knuutti. Leino lähtee laukomaan, 2 pelaajaa on vastustajalta edessä ja toiseen suuntaan mennään ja tasoitusmaali nähdään tästä. Sveitsi tulee 4-4 ja maalin tekijänä Loris Myyrer, joka myös eilen onnistui maalin teossa. Ilmo Leino pakottaa 2 pelaajan läpi laukausta, Sveitsi iskee vastaan ja näin sitten 4-4. Nämä niin kovin kostautuvat. Suomi käyttää nyt päätyä ja varmasti varsin järkevää, mutta sitten pitäisi pystyä liikuttamaan nopeammin palloa, mutta eipä sitä tarvita, kun Markus Maronen iskee sitten sieltä viivasta. Hyvä reagointi Suomelta ylivoimapeliin. Aatu Knuutti pois, Markus Maronen sisään ja johtomaali 5-4. Ihan jokainen valmentaja välttämättä ei siitä olisi Knuuttia pois ottanut. Ikäluokansa aivan niitä huippu. Selkeästi Sveitsi haluaa pitää vasemman puolen painottomana ja sinne niitä vetouhkia luoda, mutta nyt se laukaus tulee viivasta ja se on tasoitusosuma.
tuolla akselilla Sveitsi käytännössä, että koko 6-5 on liikuttanut. Kolmea pelaajaa pääasiassa käyttänyt. Ja sitten sieltä lopulta ei olekaan pelkkä syöttöseinä Böhler, vaan onnistuu viimeistelemään sieltä oikeaan alakulmaan. 31 sekuntia jää pelikelloon aikaa jäljellä. Tästä vielä nähdään peitosta ohi ja oikea alakulma. Mikä on Knutin ratkaisu? Kämmenelle ja lirutus sieltä kainalasta sisään ja näin. Onnistuuko pysäyttämään Bühlerin? Ei onnistu, vaan Bühler laittaa pallon sinne takakulmaan. Niemelän veivit ja onnistuu lopulta viimeistelemään vähän viheltä. Roisseron ulottuva pelaaja pystyy viemään kyllä myös sivulle päin aika leveälläkin palloa, mutta Seppälä ottaa tästä torjunnan ja tuulettaa perään. Suomi seuraava laukoja ja mahdollisuus ratkaista tämä ottelu Röstiä vastaan. Hyvä on maltti, mutta Röst peittää heittäytyen tämän laukun. Mikä on Myyrerin ratkaisu? Ja se on ratkaisu on se, että nostaa sinne oikeaan kulmaan ja näin hakemaan mahdollista voittomaalia. Mikä on ratkaisu tällä kertaa? Pystyy ohittamaan sieltä vasemmalta puolelta. Mikä on Bühlerin ratkaisu? Ei pysty ohittamaan Aapo Seppälää ja Suomi ottaa voiton rangaistuslaukauskilpailun kautta 6-5.